Rogar. Istargon antoi minulle nimen, mutta puolihaltija. Hän antoi minulle vapauden. Hän ajoi Istargonin kuolemaansa, mutta ei tiennyt sen herättävän maan Uumenista vielä vaarallisemman vastustajan. Imrosin vartijat. Viisaat väittävät vartijoiden olevan muinaisia suojelijoita, jotka luotiin pelastamaan maailmaa ensimmäiseltä pimeydeltä. Kylähullujen hourailua. Ne olennot nousivat vain teurastaakseen ihmisiä ympäri maata. Meidät olisi tapettu kaikki, ellen olisi kohdannut Sairaa. Nameleonin soturia, joka oli keksinyt ratkaisun vartijoiden karkottamiseen. Hän oli saanut käsinsä elämän amuletin, jolla hän aikoi herättää Istargonin henkiin. Saire uskoi, että koska vartijat ilmestyivät velhon kuollessa, ne katoaisivat velhon eläessä. Yritin puhua hänelle järkeä, mutta Saire oli jokseenkin taitava perustelemaan kantansa. Lupasin herättää Istargonin henkiin, mikäli Saire palaisi Nameleoniin pyytämään apua velhoa vastaan. Tiemme erosivat, enkä voinut kuin toivoa, että kuninkaan neuvosto kuulisi Sairea pyynnössään. Elämän amuletti toimi nimensä mukaisesti ja toi entisen herrani eloon. Imrosin vartijat piirittivät meidät, mutta vain muutaman sanan voimalla Istargon karkoitti ne maailmasta. Huomattuaan minut, hän ei tuhlannut aikaansa kiitoksiin, vaan yritti iskeä miekan rintaan. Jälleen kerran puolihaltija ilmestyi paikalle silloin, kun häntä vähiten odotettiin. Istargon pakeni hänet nähdessään, vieden amuletin mukanaan. Lähdimme etsimään häntä, sillä puolihaltija tarvitsi elämän amulettia, puolustaakseen ihmisiä joltain velhoakin vaarallisemmalta. Imrosin vartijat olivat olleet vasta alkua. Suurempi uhka lähestyi maailmaa. Uhka, joka tunnettiin enää nimellä. Ensimmäinen pimeys.